Muistan vielä kuinka pienenä poikana oli sinukassa kaksin huoneessa. Sitten pussattiin siinä sängyn reunalla. Oli herkkä oloviin ja kun otin kiinni sinun rinnoista, tulivat paikalle sinun vanhemmat ja ajoivat minun ulos pakkaseen. Vaan nyt tuo kaikki on kaukaista niin. Maailma opetti toisiin naisiin. Yhdessä ohimme huujakai. Ja mitä siitä palkaksi sai? No en mitään. Siis katseet päinitään siellä onnistaa, jos onnistuu. Tai jos luopuu tonnista. Muista vielä kuinka suurena miehenä jotain tapahtui meidän autosta parkkipaikalla. Auton takapenkillä, kun sä olit minun alla, kai minäkin liikaa innostuin. Joten sitten heti aamulla lähdettiin apteekkiin hakemaan kuttumuspilleriin. Vaan nyt tuo kaikki on kaukaista niin. Maailma opetti toisiin naisiin. Yhdessä ohimme huujakai. Ja mitä siitä palkasta sain? No en mitään. Siis kasvot päinitään, siellä onnistaa, jos onnistuu. Tai jos luopuu tonnistaa. Kaikki on kaukaista niin.